Hei ja tervetuloa Linjendalin Crafts-kanavalle. Eli siis mä oon Sanna. Ja tää on nyt mun ensimmäinen tämmönen virallinen YouTube-video. Ja tosissaan käsityöaiheinen kanava. Ja nyt mä voisin esitellä teille muutaman mun keskeneräisen työn. Okei, eli siis ensimmäinen. Tää on ehkä vaikea näyttää, mutta täällä olisi hiha. Ja sit siinä on tommonen etukappale, missä on jo nappilista tehty. Tästä pitäisi tulla siis villatakki. Joo. Ja sitten otetaan vaikkapa tuo työ tuolta. Tästä olisi tulossa huivi. Tää on aika jännä. Tää on tehty lyhennetyillä kerroksilla tämä. En nyt muista noitten siis toi takki on oma malli. Tosta mä en muista. Sitten täältä löytyy tämmönen iso piitto. Mitä on vähän vaikea ehkä näyttää. Näin. Ja tää on lodikula. Lodikula, joo. On tän peiton nimi. Ja noin. Tämmönen. Joo. Ja mullahan kävi tässä semmonen hassu juttu, että mulla katkesi tää toinen niinku pyöräpuikot, niin tää toinen pää katkes. Näin. Eli en oo saanut vielä aikaiseksi siirtää sitä uusille puikoille, joten tää on nyt vähän jäänyt. Tämäkin työ on vähän jäänyt. Sitten voitais kattoo tämmönen kuin se neuleleiri, josta mä oon jo postannut. Niin sinne on tämmönen sukka, kun leirisukka. Tällä vielä ei nyt hienompaa työnimeä, mutta tämmönen. Siinä on vielä toi kantapää on vielä kesken. Ja tää on tosissaan mun ihan oma malli. Näin. Näkyyhän se siellä. Joo. Semmonen malli on tulossa. Ja tästä ohjetta on tulossa kyllä. Mutta se on vielä vähän vaiheessa se ohje, että katsotaan nyt, tuleeko se maksullisena vai ilmaisena, mutta tää olisi tarkoitus sit siellä leirillä tehdä. Ja sit siellä olisi semmonen työpaja, jossa mä opetan, tää on tehty kärjestä tonne varteen. Niin, sen opetan. Sitten mä ajattelin, että mä opettaisin myös tänne jälkijättöisen kantapään. Joo. Että ne oli ne mun ideat tässä vaiheessa. Ja niin, tuli vielä yksikin työ mieleen, mikä on tässä. Nimittäin tämmönen huppu, jossa tulee siis villatakki mun kummipojalle. Näin. Siinä on tämmönen aikordreunus tuossa hupussa. Joo. Ja nyt täällä on näitä lisäyksiä tehty. Kohta pitäisi erotella hihat. Tosta. Et se on kohta hihojen erottelu. Et sekin on vaiheessa. Pitäisi tehdä ennen kesää. Ennen hänen synttäreitä olisi kiva saada se valmiiksi. Sitten mulla olisi täällä vielä yksi semmonen ikuisuusprojekti, joka on oikeasti ikuisuusprojekti.
Kunhan mä saan sen täältä pussista. Tää on muuten mun ihan itse tekemä pussukka. Noin. Tästäkin olisi tulossa siis villatakki. Tämmönen. Tää on ihan aina oikeeta. Eli todella tylsä tehdä. Mutta tätä mä en ole tehnyt pitkään aikaa. Ja varmaan huomaa siitä, kun mulla ei ole tuolla silmukkamerkkiä, kun mä en vielä omistanut tuohon aikaan silmukkamerkkejä, niin mulla on siellä glemmari. No, glemmarikin ajaa kyllä asiansa. Joo. Mutta tähän mulla ei enää ohjetta. Mä oon hävittänyt mun ohjeen tähän. Joten lankaa on kyllä ihan tämmönen. Tää on mun pään kokoinen tää lanka. Joo. Niin lankaa on, mutta ohje on mystisesti jossain välissä hävinnyt. Kun mulla ei tää paperilla ohje tähän, mutta nyt mä en enää löydä sitä mistään. Joten se on nyt jossain. Laitetaanpas nää takaisin. No, menee. No. Olisikohan mulla meillä jotain muuta esiteltävää? Voinhan mä esitellä vaikka tää mun jättimäisen peiton, joka on tehty isoäidin neliöstä. Tää on tämmönen niinku, mitä tää nyt olisi? Ainakin metri kertaa metri. Että tää on ihan niinku valtava. Joo. Ne on tuolla. Mut joo, siinä oli mun keskeneräiset. Hirveästi nyt en keksi mitään valmistunutta. No tietysti se scrunchie, josta mä oon kuvannut jo sen videon, niin se. Pitäisi tehdä vielä toinen kaverille semmonen ja joo. Ja sit mitäs haaveita mulla olisi? No siis häihin joku bolero, villatakki, joku mohair-juttu. Mutta siihen ei ole vielä lankoja. Enkä mä tiedä yhtään mitä mä teen. Et sen näkee sitten, kun käy kaupasta hakemaan ne mohairit ja sit keksii niille joku ohjeen. Pikkasen olisi niinku kiirus asialla. Ei tässä ole 2 kuukautta, kun sen pitäisi olla valmis. Ja niin näistä sukista vielä. Mä nyt vähän poukkoilen asiasta toiseen. Mutta mä oon tulossa siis lahjaksi miehelle. Että en ole vielä testannut, tai siis toivon, että nämä mahtuu ja on hyvät jalassa. Että no sen sitten näkee sitten vasta kun hän on saanut lahjansa ja mitä hän tykkää näistä. Mutta näistä mä voisin vielä kuvata pienen tekniikkavideon, jos haluatte. Tämmöisen, missä voin näyttää, että miten nämä on tehty ja miten sitten toi päättely on tehty ja kantapää ja miten toi aloitetaan täältä kärjestä. Mutta joo. Mitäs haaveita? Niin, siihenhän mä jäin. Niin haaveisiin. No. Villapaita miehelle. Että, no mä oon aloittanut yhtä, mutta ei toimi. Ei ihan ollut mun mieleinen kuitenkaan. Niin pitäisi se tehdä. Ja sit voisin jollakin videolla esitellä mun neulepäiväkirjan, jossa mulla on erilaisia haasteita. Kuten bingo, missä on 25 ruutua, mutta yksi on jokeriruutu, mikä on jo kerätty. Ja sit siinä on niin kun erilaisia kohtia. Neulon lapselle. Käytä vähintään 5 millin
virkkuukkoja tai virkkuukoukkua. Siis tommosia. Mutta jos haluatte, niin mä voin esitellä tarkemmin sitä toisella videolla. Hyvä. Oiskohan se sitten siinä?